Mun rooli tässä valmennustilaisuudessa on valmentaa nämä nuoret heidän suurta kokemustaan varten, tätä vaihto-oppilasvuotta varten. Se on erityisen tärkeää, koska täällä nuoret viimeistään tajuu sen, että he oikeasti on lähdössä sinne maailmalle yksin. Suomea ja kohdemaata ei kannata vaihdossa ollessa vertailla, koska niissä on molemmissa aina erilaiset historiat ja sen takia erilainen syyt, minkä takia asioita tehdään. Vaihdon ekat 2 kuukautta mä olin ilman Facebookia ja mä selvisin siitä oikein hyvin, koska mä oon Suomessa aina Facebookissa. Sitten mun kukaan kaveri ei uskonut siihen. Sitten mä olin vaan silleen, mä teen sen ja sitten mä vaan olin ja sitten ehkä suurin syy, miksi mä loppujen lopuksi menin sinne, oli siksi, koska mä halusin hyväksyä kaikkien mun Uuden-Seelannin kavereiden kaveripyynnöt. Mutta mulle ei tullut paljon yhtään mitään koti-ikävää ja sitten se oli tosi siistiä käyttää se aika, mitä mä normaalisti olisin käyttänyt Facebookkaamiseen, niin siihen ihan vaan olla kavereitten tai perheen kanssa. Et se oli tosi hyvä päätös. Tosi hyvät fiilikset, eli noi kaikki oppilaat ovat olleet tosi innokkaita ja aktiivisia, niin mun mielestä on ollut tosi kiva kertoa niitä kokemuksia ja auttaa niitä lähtemään maailmalle.